loistaa valkeus. Sinä lisäät kansan, annat sille suuren ilon. He iloitsevat sinun edessäsi, niin kuin elon aikana iloitaan, niin kuin saaliin jaossa keulitaan. Sillä heidän kuormansa ikeen, heidän olkainsa vitsan ja heidän käskiänsä sauvan sinä särjet, niin kuin Midianin päivänä. Ja kaikki taistelussa tallatut sotakengät ja verellä tahratut vaivat poltetaan ja tulella kulutetaan, sillä lapsi on meille syntynyt. Poika on meille annettu, jonka hartioilla on hartaus, ja hänen nimensä on ihmeellinen neuvonantaja, väkevä Jumala, iankaikkinen Isä, rauhan puhtinas. Herraus on oleva suuri ja rauha loppumaton. Daavidin valtaistuimella ja hänen valtakunnallansa. Se perustetaan ja vahvistetaan tuomiolla ja vanhurskaudella, nyt ja iankaikkisesti. Herra Sebaotin kiivaus on sen